Moro. Joo, tuosta saunaremontista, niin tässähän oli tarkoituksena ensin tehdä tämmönen lasiseinä tuohon, mutta eipä onnistunut, se on kantava seinä. Ja olisi ollut vähän liian vaativa homma ja kallis. Mutta asbestikartoitukset kaikki tehtiin, ei ollut asbestia. Lähdetään kattoo minkälainen sitä loppujen lopuksi sitten tuli. Ei oo viittity käyttää irti. Ei näköä. Kutsos Pettero. Vittu, että on märkä. Tämä lähtee saamaan itse. Ei, kyllä se näyttää kuivalta. Miksi käsiin purkaa? Ja ei viitti tässä kovin hakata kun sunnuntai, niin vetän käsiin. Ai katoppa ne. Oiko lähtee hyvin. Tämmöisenä palaa. Kohta päästään näkemään runkopuut ja tämmöistä, kaikki on kunnossa. Se tekee niin, hyvä niin. Putket ruvetaan laittaa ja valaamaan kaivot ja tämmöiset kiinni. Täälläkin on jo lattia melkein laitettu, paitsi tuo mikä mun pitää piikata. Mullahan tulee kiire tässä, että mä ei. Mihin tuo seinä tehdä tuosta palaamiksi? Ja. Tuo on kans. Siellä on yksi uusi putki tuolle kiukaalle. Tuo on tuloilma. Tuo vanha piippu niin laitettiin sillain tukkoon, että sen kyllä saa auki jos haluaa. Kyllä nyt taas suihkuja aamulla töihin.
Täällä on laatottaja saanut ensimmäisen kerroksen vesieristettä. Hän näyttää hyvältä. Ensin katto on melko vino, niin tehdään koolaus erilainen tähän. Täällä ei paljon ole tilaa, kun tänne tulee vesikuppia ja kaikkea. Kyllä pysyy. Sitten toinen. Paneeleiden värjös. Meillä on tätä saunasuojaa. Harmaa. Toiselle puolelle tosiaan laitettiin pikkukerros. Ei ime niin vettä sitten. No niin, siinä on sauna kattopaneelit yhteen kertaan. Tuolla päässä on 2 kertaa. Nuo vielä toiseen kertaan vejetään. Tässä olisi 2 kertaa. Kyllä sinne jää nuo puusyyt vielä näkyviin. No niin, sieltä tuli kytkentäboksia ja lisää ledejä. Semmosta. Ei mutta takas hommi. Niin, kellokin on jo 2:30. Laatotus olisi siinä. Hyvä se on. Tuo vielä pitää maalata mustaksi tuo poisto ilman räppänä ja tämä tulee sitten tänne laatoitteen alle paneeliin johonkin. Tännehän tulee vielä lauteeksi 6 valua ainakin. Eli ne sitten laitetaan eri reiästä. No niin, saunan katto olisi paikallaan. Elikö homma saanut viimeiset tuonne. Mutta joo, huomenna sitten seinät ja vähän lisää johtoja tuolta, jotka tulee sitten lauteisiin. Hirviä siivo aina tällä.
Voisi laittaa melkein kaikki näille korkeuksille. Ei tuu varaa ja kyllä tee. Venekaiuttimet. Kestää vähän roistettakin. No, se on nyt mun päin. Noin. Putki. Menee. Joo. Tälle pitää olla vähintään tuommoinen johto, mutta voi laittaa varmaan tuommoisen. 2 puokki kumiroikka seinästä. Ja tuossa on turvaetäisyydet. Kiukaan tuo ohjauspaneeli, se tulee tähän. Onneksi vielä sai tuonne vejettyä, kun ehti jo paneelit laittaa. Sitten tuo lämpöanturi. Sekin piti vettä vielä tuolta. Mutta senkin sai. Joo, ei muuta kuin paneelia tuohon seinälle ja nuo lamput tuli laitettua tuonne valmiiksi. Paneelia seinälle ja siivuamaan ja tuomaan uusi vesivaraaja ja kiuas tuohon valmiiksi. Niin, taas yksi päivä takana. Putkimiehelle pitäisi olla nyt ihan hyvät jutsat täällä valmiina. Ottaa putket kiinni uuteen varaajaan ja sitten sähkömies kytkeen kiukaat ja tämmöstä pientä hommaa. Huomenna iltana. Uusi päivä, uudet kujeet. Putkimieskin kävi, ei taida saa tänään valmiiksi. Vettäkin tulee kohta ja no saunaoven karmit, ne värjätään. Sama kuin nämä kaikki väärän väriset osat. Nämä vetää ihan spreille ja laitetaan sitten lakka vaikka päälle. No niin. Hyvältä näyttää tämäkin päivä. Mitä minä sanoin, vettähän siinä vain oli. Tuommoinen väkkyrä piti väännellä. Siinä on ilmantuloaukko, tuosta vielä kansi päälle, ettei mene vesi sinne.
melko seksiäs. Taas yksi päivä pulkassa. Sähkömies kävi kytkeytyt. Mä kiukaan ja tuu vesivarraa ja putkimies tulee huomenna tekee loppuun putkihommat, niin päästään sitten tekee kaikki loppuhommat. Ovet ja katot ja listotukset ja kaikki tämmöiset pienet hommat, missä menee kyllä aikaa. Mutta jos huomenna illalla pääsisi jo suihkuun. Kova sana. Siinä olisi saunasatua. On melko liurua, että saapa nähdä miten peittää. No niin, tuossa saunakin valmis melkein. Pikkuhommia, mutta ensimmäinen lämmityskalibrointi 2 tuntia.